Thank you.
Niin sitä kun koskaan aikaisemmin sitä ei kysytty muuta mitään, että haluatko että se vaihda? Tää ottaa. Tulin paikalla ensimmäisenä palsinattuun ja otin Olavi Virtanen 62 muistatko? Tietenkin on kova vitsi, mä olin viime kesällä peräjäljellä, mä kysyin, että jos näitä muita kantakolla on viisi. Vientiin vanhalla pyörällä, niin autolla näistä naisille.
rutisee. Mulla mitään.